tietoturvaa www-sovelluksessa. Eli web-sovellusta hakkerointi on naurettava helppoa. Se lainpuolen lähdekoodi, se on avointa lähdekoodia, ja sitä voi käydä kukkimassa koska vaan ja editoimassa ihan niin kuin vapaasti tykkää. Ja se on vähän eri asia, kun meillä on työpöytäsovellus, Skype, Spotify, niin sen lennossa muokkaaminen onnistuu kyllä, mutta on pykälän verran hankalampaa. Samoin mobiilisovellukset on tietysti myöskin hieman erilaisia, eli kännykällä on vähän vaikeampi lähteä peukaloimaan sitä lähdekoodia, varsinkaan jos se on käännetty, niin kuin mobiilisovellukset yleensä tuu palvelu. Eli web-puolella kaikki syötteet on aina tarkistettava vähintään palvelin puolella. Jos me jQuery:llä tai vastaavalla katsotaan se siellä klienttipuolella selaimessa, että esimerkiksi salasanassa on tarpeeksi merkkejä, ja jos ei ole, niin kerrotaan siitä käyttäjälle, niin sehän on tosi hyvä juttu. Nyt se ei riitä, koska se voidaan kuitenkin palvelin puolelle lähettää ihan toinen salasana, vaikka sitä olisi siellä selain puolella tarkisteltukin. Eli joudutaan siellä palvelin puolella joka tapauksessa tekemään ne tarkistukset. Ja ne tarkistukset pitää tehdä sekä sillä käyttäjän syöttämällä datalle, että sitten sillä oman koodin generoimalle datalle, koska siinäkin voi olla onkelemia. Eli tässä on tämä meidän login screeni, ei kun rekisteröinti häsmäkkä. Siellä on nyt noin udanssit. Ja nythän tuossa nyt lukee, että toi on passwordi, mutta mehän voidaan tässä lennossa mennä vaihtamaan sinne teksti. Nyt se salasana tuleekin tuohon selkokielisenä läpi. Samoin tänne voidaan käydä lisäämässä joku uusi input-elementti. Joku input-elementti voidaan ottaa pois sieltä. Tällaisia juttuja. Voidaan välittää palvelimelle väärää tietoa. Ja näihin pitää ostaa nyt sitten valmistautua. Ja tänne voidaan laittaa jotain. Tietysti käyttäjänimeksi voi laittaa, että dropdable users, mikä tietysti aiheuttaisi aika pahaa verta, jos tollainen menee läpi tietokantakyselyä. Samoin tänne voisi syöttää ihan HTML-koodina iframein, eli tiputtaisi tähän jonkun vaikka Googlen hakukoneen pääikkunan tähän käyttäjän nimeksi. Nämä tällaiset täytyy osata filtteroida pois. Kaikki nämä syötteet pitää aina muistaa tarkistaa. Niin, eli siis käyttäjä voi syöttää tahallaan tai vahingossa sisältöä, joka rikkoo sovelluksen logiikan, eli tuollainen SQL setti sinne, tai jo vaihtoehtoisesti JavaScript-koodia, joka aina, kun se käyttäjän nimi tulostetaan ruudulle, siinä tulostuukin JavaScript-koodia, joka siirtää sen selaimen toiselle sivulle. Tällainen on aina mahdollista tehdä, jos ei sitä ole filtteröity pois sitä käyttäjän syötettä sieltä. Eikä me myöskään haluta tosiaan, että sinne mitään iframeja käyttäjä pystyy syöttämään käyttäjän nimeksi tai jotain kuvaa tai vastaavaa. Ja ilkeämmin käyttäjä voi vaihtaa niitä kenttien ID-arvoja ja ihan mitä tykkää. Eli jos meillä on täällä formissa joku hidden elementti, joka sisältäisi jonkun ID:n, eli vaikka jonkun poistettavan muistiinpanon, niin silloinhan se ID voitaisiin tässä käydä käsin muuttamassa, se onkin jonkun kaverin muistiinpano, mikä voitaisiin poistaa, ja se sellainen ei tietysti ole se haluttu toimenpide. Saataisiko me täältä joku kiva juttu. Eli tuossa on delete-nappula, niin me voidaan siitä kopioida toi linkki, pastata tänne ja nyt tässä ruveta sitten muokkaamaan, että mitä me ollaan muuntamassa. Ja nyt tässä, jos nyt sattuisi olla joku kaverin taulu, niin sitten sieltä poistuisikin jotain, jos sitä ei tarkistettaisi, että onko lupa poistaa kyseistä toimenpidettä tai poistaa kyseistä ID:tä. Ja aina tulee tarkistaa siellä palvelin puolella, että onko sillä käyttäjällä oikeus siihen toimenpiteeseen, mitä se haluaa tehdä. On se nyt sitten, että se haluaa poistaa jotain, se haluaa nähdä jotain, eli siis onko mulla oikeus Facebookissa mennä poistamaan kaverin kuva, onko mulla oikeus edes nähdä sitä kuvaa. Nämä tällaiset asiat on, mitkä tulee tsekata.
No sitten hakemistorakenteesta, eli salasanoja ja muuta tärkeää koodia ei tule säilyä palvelimen ulospäin näkyvälle puolelle. Eli meillä on nyt tässä mun ympäristössä tämä home www. Tämä on siis palvelimen juurihakemisto. Eli kun tässä nyt on surffattu tähän www-loukaliin, niin se vie tähän näin. Ja nyt me nähdään, että täällä on tuollainen names.data. Eli tänne voidaan suoraan kirjoittaa names.data. Nyt jos tässä tiedostossa on tärkeää tietoa, esimerkiksi salasanoja, niin nyt se olisi tälleen, käyttäjä pääsee siihen, kunhan se vaan tietäisi sen tiedoston nimen. Eli ei saisi tällaista olla. Eli me voitaisiin tänne tehdä esimerkiksi tiedosto passwords.ini. Ja nyt sitten sinne pistetään, että salasana. Noin. Ja nyt passwords.ini. Niin täältä me saatais suoraan salasana ruudulle. Ei tällaista ikinä haluta. Miten tää voidaan välttää? Tällaiset kriittiset systeemit siirretäänkin johonkin muualle, eli yhtä kooditasoa ylöspäin, eli se olisi nyt mulla täällä näin. Esimerkiksi. Eli nyt jos katsotaan tätä J:tä, niin täällähän tää on se web-palvelimen juurihakemista. Täältä meiltä löytyy index.php. Tähän laitetaan osoittamaan se Apachen asetus. Eli silloin meillä kaikki se koodi sijaitsee jossain muualla. Eli nämä kaikki on siellä ulottumattomissa. Eli niihin ei käyttäjä ei pysty noihin ottaa yhteyttä. Eli päästäisikö me kahtomahan, mitä se oli nyt tehty, se index.php. Eli täällä aina otetaan kiinni, sitten mennään niin kuin yksi hakemisto taaksepäin. Tällä tavalla me päästään tietysti aina niihin koodeihin käsiksi. Me voidaan mennä ottamaan tuolta se koodi käsiksi, mutta siihen ei niin kuin ulkopuolinen käyttäjä pääse kiinni. Tämä on äärettömän tärkeää. Tällainen näin. Ja tässä tosiaan siis front controller, mistä aiemmin oli puhetta, niin se hoitaa tällaiset asiat kyllä sitten. Salasanoja ei sijoiteta niin kuin mihinkään inkeinitiedostoihin palvelimelle, niin kuin tuossa äsken nyt näkyy, niin se sala passwords.ini näkyy vähän turhan laajalle. Tulee myös huomata, että jos käyttäjällä on mahdollisuus syöttää joku kuvatiedosto, eli se uploadaa Facebookiin jonkun kuvan, niin sitä kuvaahan voi hakkeroida sillä, että se kuva sisältää jotain koodia, joka jonkun tietoturva-aukon kautta päästään vaikka käsiksi Facebookin johonkin tietokantaan. Tällaisia nyt on käytetty haksorointikikkoina, eli on turvallisempaa siinä koodissa, kun käyttäjä syöttää sen kuvan, niin otetaan se kuvadata skriptiin, luodaan siitä uusi kuvaolio ja tallennetaan se uusi kuvaolio tiedostoon, eli silloin sinne ei tule niitä käyttäjän mahdollisesti syöttämiä virheellistä kuvadataa, millä päästään sitten käsiksi johonkin sellaiseen, mihin ei pitäisi päästä käsiksi. No ja SQLista nyt tässä pitääkin olla selvänä, että ei ikinä saa laittaa käyttäjän syötettä suoraan SQL-kyselyyn. Never, never, never. Eli meillä oli täällä nyt esimerkiksi tämä register, PHP. Niin tossa on se SQL-kysely ja sitten täällä on ne syötteet. Tänne ei ikinä saa laittaa tosta suoraan syötettä, koska silloin sinne voi mennä ihan minkä takaisin drop tablea vaan ne pitää aina validoida. Ja parsitaan siis tietysti kyselyn filtteroidut syötteet. Tarkistetaan, onko käyttäjällä oikeus suorittaa se kysely. Eli jos ollaan jotain poistamassa, niin pitää tarkistaa, että onko käyttäjällä oikeus poistaa joku
tietokannasta jotakin. Ja sitten tietokantaa ei koskaan saa käyttää tietenkään ruutuoikeuksilla, eikä siihen sallita yhteyksiä ulkopuolelta. Eli mitä vähemmän oikeuksia, niin sitä parempi. Aina annetaan ne minimioikeudet, jolla se ohjelma toimii. Virheviestit, eli mikäli käyttäjä ajautuu virhetilanteeseen, älä tulosta käyttäjälle kaikkia error-viestejä. Eli jos sinne tulee sinne ruudulle 200 riviä jotain error-logia, missä näkyy käyttäjätunnukset ja salasanat, niin tällainenhän ei ole tietysti kovin mielekästä. Eli käyttäjä kannattaa vaan ohjata jollekin virhesivulle, jossa se voi sitten antaa kuvauksen, mikä johti virheeseen, ja virhelogeja voi tietysti automaattisesti generoida sinne palvelimelle, sehän ei ole mitenkään ongelmallista tai väärin. Sieltä voi sitten koodari katsoa, että minkä näköistä virhettä on sattunut. Apache tekee niitä virhelogeja, me ollaan nyt katsottu sitä Apachen errologiaa aina välillä, kun ei koodi toimi, niin missä on vika. Sen sijaan, että se tunnistettaisiin ruudulle, niin se löytyy sieltä logista. Ja tietysti varmuuskopiot, eli sovelluskehittäjä tietysti pitää aina sen koodinsa varmuuskopioituna jossain, että yleensä repositori jossain pilvessä tai naapurikaupungissa tai vastaavassa, että se koodi ei koskaan pääse häviämään, vaikka palvelimella oleva tuotantokoodi tuhoontuu, vaikka se devauslaite leviäisi, niin silti se koodi on tallessa. No, se nyt on tietysti ihan selvä homma. Puhutaan nyt koodista tai diplomityöstä, niin onhan se on varmuuskopioitu. Mutta sitten tietysti meillä on se itse tuotantosaitti, jonne käyttäjät pääsee tekemään, kirjoittelemaan juttuja ja pelaamaan pelejä ja lisäämään kuvia ja tällaisen. Tällaisenkin tietysti tällaisen sovelluksen generoiman data täytyy varmuuskopioida säännöllisesti, eli siellä on tietokannan sisältö, käyttäjän lataama sisältö, eli se voi olla käyttäjän oma kuva tai vastaava, niin nämä tällaiset asiat täytyy tietysti varmuuskopioida. Jos me puhutaan jostain blogista, jolla nyt on muutama käyttäjä päivässä, niin silloinhan varmuuskopio varmaan riittää, että sen tekee 24 tunnin välein. Facebook, jos tekee 24 tunnin välein backupit ja sieltä sattuu leviämään kaikkiin, niin silloin häviää aika paljon tavaraa, jos on 24 tunnin taakse täytyy mennä, jotta systeemi saadaan toimimaan. Eli tämä on tietysti aina suhteellista, millä tasolla backuppeja pitää tehdä. Ja tässä on nyt tällainen muutama juttu, että tietysti internetistä löytyy paljon lisää foliohattu juttuja näin halutessaan, eli kun googlailee vaan Web Development Security 101, niin eiköhän sieltä matskua löydy, mutta että noin niin kuin näistä saadaan nyt foliohattua vähän käärittyä siihen pään ympärille ja muistetaan se, että koodissa ei ikinä anneta käyttäjän syöttää mitä tahansa tietokantaa ja muistetaan se, että mikä tahansa tällainen käyttäjän antama syöte, tämä voi sisältää ihan mitä tahansa, kun se tulee sieltä selaimelta. Se pitää aina muistaa, sitä ei mikään takaa, että siellä on se mitä halutaan. Tuossa ei välttämättä ole salasanaa tuossa sisällä, siellä voi olla ihan mitä tahansa murtoon vaadittavaa koodia. Semmottinen juttu tällä erää.